Hyvää joulua! Moikka! Mä oon Luodeksen Mirja, seurakunnan oppilaitostyöntekijä ja nuorisotyön ohjaaja. Moikka! Toivottavasti sun joulun odotus on sujunut hyvissä merkeissä. Mä oon Henri Röytiö, Lohjan seurakunnan nuoriso- ja oppilaitostyön pappi. Monelle teistä varmasti uusi kasvo, koska mä oon aloittanut työni vasta syyskuun alussa. Ja tämän vallitsevan tilanteen takia en moniakaan teistä ole päässyt tapaamaan. Vaikka me ei olla nyt voitu käydä siellä teidän oppilaitoksissa, niin luottakaa siihen, että te olette kyllä ollut mielessä ja myös ainakin mun rukouksissa. Joku saattaa ehkä kysyä, minkä takia seurakunta tekee oppilaitostyötä. Ja lyhyt vastaus on se, että me halutaan olla läsnä teitä varten. Me ei tehdä mitään käännytystyötä ja vaikka mulla papinkaulus onkin, niin ei tarkoita, että mulle voisi tulla juttelemaan vaan hengellisistä asioista, vaan meille voi tulla juttelemaan ja keskustelemaan ihan kaikista elämän iloista ja suruista, koska elämä koostuu monenlaisista pienistä asioista. Mä toivon, että sulla olisi tänä jouluna rauha. Rauha oman itses kanssa. Siitä, kuka sä oot ja millainen sä oot. Rauha myös sun läheistes kanssa. Että sulla olisi hyvä olla tänä jouluna. Ja ei pelkästään nyt jouluna, vaan jatkossa tulevaisuudessa muutenkin. Voi hyvin.